tämmösen hautausmaa videon pistän tähän, ja tässä kohtaa on isä haudattuna, ja keväällä se tähän laitettiin nämä maalliset jäänteet, ja siinä mielessä, että perille on päässyt, oli sairas ja invaliidi. Suomen eniten palanut, yli 70% tuli palossa, ja nyt se on siellä tuskaton pois. Kattelin vähän kukkia tänne. Tässä on yhden kukat ollut ja ne on vähän kuivahtanut. Nyt on hyvä ilma, että nyt on juhannus, sunnuntaipäivä. Ja nauttii tästä ilmasta. Ja lähdin vähän tämmöstä. Ja tämmönen juttu on tälle päivälle. Tietysti paljon muutakin, ettei mä nyt täällä ole kauvaa. Vähän lähtee johonkin pyöräileen tai jotain.